Oletko ikinä ajatellut, miten elokuvat syntyvät? Oletko kiinnostunut kameroista? Vai oletko kenties innokas käsikirjoittaja? Onko näytteleminen intohimosi vai haluaisitko tutustua lavasteiden askartelemiseen? Tehdään elokuva päivässä. Me, Satakunnan ammattikorkeakoulun opiskelijat, järjestämme Karjarannan alueella tapahtumapäivän. Tapahtumapäivän aikana pääset osallistumaan ja tekemään elokuvaa ja sen eri vaiheita. Voit valita omat roolisi lukuisista vaihtoehdoista tai tulla vain katselemaan. Tapahtuma on maksuton ja sopii kaiken ikäisille. Tehdään elokuva päivässä.